Toi ajatus oli meillä ja me oltiin tehtykin siitä jo jonkunnäköisiä rendauksia käyty. Itse asiassa me käytiin parissakin paikassa sitä vähän niin kuin esittelemässä. Ajateltiin, että se on ihan hyvä ajatus. Ja sitten kukaan, kyllä se herätti kiinnostusta, mutta ei se sillä tavalla mikään niistä jutuista ei lähtenyt vetää. Ja sitten se oli unohtuneenakin jonkun aikaa jo toi projekti. Ja sitten me tehtiin toista startup-projektia, joka sitten vähän taas huomattiin jossain vaiheessa, että ei siitä ehkä niinku tuu mitään niinku kaupallisesti järkevää, ja sattumalta sitten vilautettiin sille samalle rahoittajalle, niin se taas innostui siitä, ja sitten sen jälkeen se sai niinku vähän uuden elämän ja alettiin kehittää sitä uusiksi. Että vähän semmoista sattumien kauppaa myös. Löytyy se oikea henkilö, jonka kanssa sitä lähtee viemään eteenpäin. Ehkä se alun perin oli silleen, että jonkunnäköinen oivallus vaan se toiminta, että se tuli sitä kautta. Ja siinä vaiheessa meillä ei ollut edes mitään muotoa tolle tuotteelle. Että kyllä se usein lähtee niin, että emme lähdetä muotoilemaan vaan jotain palikkaa ja sitten keksitä sille, että miten se toimii. Et aika pitkään meillä kesti se, että se siitä ylipäätänsä tuli toi kuusikulmanen. Mutta se nyt tuli sitten ihan vaan sen käytön kautta, koska meillä tuli ne tietyt kanavat, mitkä me tarvittiin siihen. Pyöriteltiin esimerkiksi pyöreitä ja kaikkia muita mahdollisia muotoja, niin jossain vaiheessa vaan tajus, että ehkä se kannattaa tehdä vaan yksinkertaisen kautta, ja päädyttiin siihen niin kuin kuusikulmaiseen muotoon. Ja silloin se on ehkä suht helppo sitten, kun sitä on vähän aikaa käyttänyt, niin tajuta, että mistä se tulee, ja se pysyy hyvin paikallaan ja siinä mielessä niin kuin toimiva muoto sille. Materiaalit tuli varmaan siitä, että haluttiin vähän siitä eksklusiivisempi ja erilainen. Se, että on kuitenkin pieni firma, että ei ole ehkä semmoista niin kuin tarvetta ja mahdollisuuksia lähteä tappelemaan semmoisia, että tehdään miljoona sarjoja noita, niin muovi tuntui sillä, että aika keramiikka on siitä helppo, että se niin kuin lähtökustannukset on aika halvat, että sen tekeminen on silleen helppo pienissä määrissä ja mukava materiaalina, jo jossain määrin luonnon materiaali, niin kuin kaikki muukin tuossa, että siinä on metallia ja keramiikkaa ja nahkaa